Moro, mun nimi on Max ja me perustettiin tää kanava mun kaverin kanssa joku 5 vuotta sitten, mutta nyt on vähän muutoksen aika. Mulla on edelleen pyörä, nelipalkas Yamaha, mutta tää mopoilumoto-hommat ei oo enää yhtä isossa osassa mun elämää mitä se oli aiemmin. Nyt mun fokus on enemmän yrittäjyysasioissa, seikkailuissa. Ylipäätään mä haluan elää täysillä, joten tänne kanavalle tulee todennäköisesti jotain sen aiheesta sisältöä. Mulla on tosi pitkä ollut mielessä tää tubetuksen aloittaminen. Mä ajattelin, että pitää olla niin valmis sisältösuunnitelma ja strategia. Se on tosi tarkka niche, että mitä sä lähdet tekemään sun oma aihe, spesiaalialue. Se viivyttiin tätä prosessia varmaan 2 vuotta. Mut nyt mä jotenkin tajusin, että ei sitä oikeesti ei tarvii, että ennemmin antaa muotoutua tän kanavan semmoiseksi, miksi se tulee. Et mä teen sit semmosia videoita, mitä mä tykkään tehdä. Mä oon aika tämmönen innostaja ihminen, mä tykkään touhuta vähän kaikenlaista. Mut sit mä ajattelin, että mä haluan tehdä tässä niinku itse semmoista päiväkirjatyyppistä. Mä oon tehnyt tätä vlogailua Instaan ehkä jonkun vuoden. Ja nyt mä ajattelin, että olisi oikea aika koittaa, että miten se lähtisi YouTubessa ottaa tulta siipiensä alle. Työkseni mä teen siis tällä hetkellä videoita, mulla on osuuskuntayritys. Ja mä opiskelen tässä Jyväskylän tiimiakatemialla yrittäjyyttä. Tosiaan, jos se mopoaiheinen video kiinnostaa vielä, kannattaa kun subscribea, koska sitä todennäköisesti ei tule kovin paljon tulemaan. Matkustamiseen haluan aika paljon laittaa tässä paukkuja, koska sitä rakastan tehdä tosi paljon. Unelmana on lähteä tämmöiseksi digital nomadiksi, eli käytännössä sitä, että pystyy ottaa vaikka kameran läppärin ja lähtee maailmalle reissuun. Tarkoitus on vaan niin dokumentoida tätä mun arkea, mitä tässä tapahtuu. Ja sitten jos teillä tulee jotain hyviä videoita, niin voitte heittää kommentteihin, minkälaisia videoita te haluaisitte nähdä. Mutta hei, kiitos tästä ja... Miten nää lopetetaan? No joo, ihan sama. Siihen joku loppu.